Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, aiheena maapallon vaara, ei tuhoutuminen. Seuraavan 100 vuoden aikana todennäköisesti tapahtuu suuri auringonpurkaus, joka sotkee kaiken sähköjärjestelmän ja viestintälaitteet. Tällainen voimakas purkaus on tapahtunut 1859, jolloin se rikkoi lennätin laitteita. Mutta siihen aikaan ei muuta elektroniikkaa ollutkaan. Ja sitten menee näihin niin sanottuihin superauringonpurkauksiin. Niitä tulee 20 miljoonan vuoden välein. Ja tämä vaurioittaa jo otsonikerrosta ja sitten se aiheuttaa ihmisen ja kaiken luonnon perimän DNA:han, eli aiheuttaa erilaisia mutaatioita. Ja siitä ne ovat erittäin semmoisia haitallisia ja vaarallisia. Ja tämä aika, koska tämmöinen voisi tapahtua, niin sitä ei siinä lehdessä, se oli joku tiedelehti New Sky tai joku sinne päin. Ja siinä ei sitä otettu kantaa, että millä vuosikymmenellä se sitten tapahtuu tämä tällainen voimakas aurinkonpurkaus. Mutta selvää on, että jos se tapahtuu tällainen, niin kun voimakkaat revontuletkin voivat sekoittaa voimalaitoksia ja sähköjohtoja, niin saatakaan sitten tämmöinen auringonpurkaus, joka vaikuttaa koko maan magneettikenttään Pohjois-Navalta Etelänapaan. Mutta ne ovat kyllä siinä mielessä kyllä harvinaisia, mutta periaatteessa sellainen voi tulla koska tahansa. Olen aiemmin puhunut täällä maailmanlopusta, joka liittyy tähän tähtien romahtamiseen, jolloin tähti syöksee ulos muutaman sekunnin aikana yhtä paljon energiaa kuin 20 miljoonassa vuodessa. Ja tämä tuhovoima on nimeltään gammaselepurkaus, joka on kapea, hyvin kiilamainen. Muistuttaa siinä mielessä laseria, että se etenee melko suoraviivaisesti. Tällainen, että siinä on elektronit jotenkin järjestyneet niin, että se pysyy kasassa se säde. Ja tällainen säde, jos se osuu tiettyyn kohtaan maapalloa, niin se paistaa sen kohdan. Ja sitten se aiheuttaa valtavaa tuhoa muuallakin. Että ihminen ei kestä tätä gammasäteilyä, se on erittäin haitallinen. Se on ihminen huono kestämään säteilyä yleensäkin. Mutta rotat kyllä selviää, voisivat selvitä siitä. Ne ovat hyvin sitkeitä eläimiä ja kestävät säteilyä, oliko se lähes 1000 kertaa enemmän kuin ihminen. Tällaisia vaaroja on, ja sitten asteroideja ja mitä kaikkea siellä liikkuu. Ja kyllä siellä asteroidivyöhykkeellä, sanotaan Kuiperin vyöhyke, jossa on näitä järkeleitä aurinkokunnan laita-alueella, on se Kuiperin vyöhyke, jossa niitä harhailee, ja joskus ne lähtevät sieltä sitten liikkeelle ja menevät sitten ihan miten sattuu, että
heidän reitti on, voi olla kymmeniä, satoja, tuhansia, kymmensiä, tuhansiakin vuosia niiden reitti, siis tämmöinen yleensä ellipsi. Ja koska niiden reitit ovat, eivät noudata mitään aurinkokunnan reittilakeja, jossa samassa tasossa tapahtuu nämä liikkeet, eli kaikki menee niin kuin vähän näin, niin silloin ei nämä törmäile nämä planeetat toinen toisiinsa. Mutta kun aurinkokunta onkin näin, sitten tuleekin sieltä joku kaukaa hirmuisella vauhdilla, vaikka 100 kilometriä sekunnissa, tällainen, niin mikä menee niin kuin aurinkokunnan läpi, leikkaa kahden planeetan välistä, niin tämä on erittäin suuri vaara. Jos sieltä tulee tuommoinen 10 kilometrin metikkä, niin se tuhoaa kyllä maapallon. 10 kilometrin metikkä. Ja eikä tarvitse olla kuin 0,5 kilometrinen, niin se tuhoaa paikallisesti. Suu tekee suuren tuhon. Ja eikä sen tarvitse olla kuin 50 metriä, kun jos se tulee tarpeeksi kuolla vauhdilla, niin se tekee paikallisen tuhon. Mutta jos puhutaan kilometreistä ja sadoista metreistä ja kilometreistä, niin tämä voi tuhota koko maapallon elämän. Ja saattaa se näin ollakin, että maapallossa on elämä syntynyt useita kertoja, mutta alkuaikoinaan tämä, kun maapallo oli nuori vielä, niin oli näitä retkiläisiä, jotka pyörivät aurinkokunnassa, ja sitten aikaa myöten ne järjestäytyivät omille radoilleen. Että maapallo on ollut kovan pommituksen kohteena. Kuussa on näkyvissä ne jäljet, siellä ei ole ilmakehä eikä erosiota, niin siellä näkee niitä kiikarilla niitä monttuja ja vieressä, johon nämä ovat törmäilleet. Mutta eipä muuta, jäädään odottamaan.